Hyvää torstai-iltaa urheilusta. Tässä lähetyksessä kerromme niin kotimaisesta kuin kansainvälisestä jääkiekosta ja tapaamme alppilegenda Kalevi Häkä-Häkkisen. SM-liigakierroksella jännitettiin, pystyykö Tappara pysäyttämään Lahden Pelikanssin voittokulun. Yle Urheilu tapasi NHL:n huippumaalivahteihin kuuluvan Nashvillen Pekka Rinteen Yhdysvalloissa. Kalevi Häkä-Häkkinen odottaa Sotsin olympialaisissa menestystä vauhtilajeista. Jääkiekon SM-liigakierroksella oli Tampereen Tapparan vuoro yrittää katkaista liigaa johtavan Lahden Pelikanssin pisteputki. Lahtelaiset ovat napanneet pisteitä jokaisesta kaudella, tällä kaudella pelaamastaan liigapelistä. Tapparan kauden kaikki 4 voittoa ovat tulleet kotihallissa. Tappara oli päättänyt haastaa Pelikanssin sen omilla aseilla. Tamperelaiset iskivät herhiläisenä kiinni lahtelaisiin jo näiden omalla puolustusalueella. Kultakypärä Olli Palola veivaa Pelikanss-puolustuksen sekaisin ja Toni Kallela korjaa Palolan työn hedelmät. Tappara värkkää avausmaalin 2 minuutissa. Pelikanssin ylivoimapeli on alkukaudesta ollut tyrmäävän tehokasta, niin tänäänkin. Tappara-puolustaja Pekka Saravo ehtii istua rangaistusaitiossa 1,5 minuuttia, kun Radik Smolanek sivaltaa Vili Sopasen syötöstä ylivoimalla lahtelaisten tasoitusmaalin. Tämä oli Pelikanssille jo kauden 13. ylivoimaosuma. Toisen erän lopussa Tappara vahti Metsolan purkukiekko jää omalle kenttäpuoliskolle. Sopanen nappaa kiekon ja Smolanikin syötöstä Pekka Saarenheimo iskee Antti Erkin juntin estelystä huolimatta lahtelaiset 2-1 johtoon. Tappara ei anna periksi 3. erässä läpiajossa oleva Pekka Jormakka kampataan nurin. Seurauksena rangaistuslaukaus. Sen Jormakka päättää komeaan maaliin. Peli on 2-2. Tovi myöhemmin Tappara siirtyy kuskin paikalle ja pitää sen loppuun saakka. Janne Mikaeli Järvinen tuikkaa ylivoimalla Tapparan 3-2 voittoon Pelikanssista. Helsingissä kotijoukkue IFK tylsytti TPS:n terän toisen erän ylivoimamaaleilla. IFK tekee minuutissa 2 maalia ja karkaa tällä Juuso Puustisen osumalla 3-0 johtoon. Hattutempun iskynyt Puustinen onnistuu vielä kerran ja ottelu päättyy 4-0. Pääkaupunkiseudun paikalliskamppailussa 5 edellistä ottelua hävinnyt Blues yllätti Jokerit. Vähämaalisen ottelun ainoan osuman tekee Juuso Ikonen 3. erän puolivälissä. NHL:n maalivahtielittiin viime vuodet kuulunut Nashvillen Pekka Rinne haluaa nousta takaisin liigan torjuntatilastojen kärkipäähän vaatimattomaan viime kauden jälkeen. Lonkkaleikkauksesta toipuneen Rinteen torjunnat ovat Nashvillen menestyksen kannalta tärkeitä myös alkaneella kaudella. Yle Urheilu tapasi Rinteen Denverissä Yhdysvalloissa. 2 kertaa NHL:n parhaaksi maalivahdiksi ehdolla ollut Pekka Rinne hakee olympiavuonna paluuta samalle vakuuttavalle torjuntatasolle, jolle Rinne nousi kausina 2011 ja 2012. Heti uuden kauden alku on olennaista tälle tasolle pääsemiseksi. Meillä on paljon uusia kasvoja joukkueessa ja kaiken kaikkiaan ei ole loistava startti ja herättää paljon kysymyksiä, mutta totta kai aina hyvä startti niin vaikuttaa itseluottamukseen ja helpottaa eteenpäin mun. Kantrikaupunki Nashvillessä Rinteeseen luotetaan kuin vuoreen. Nashvillen seurajohdon mukaan tilanne on selvä. Joukkueen menestys nojaa juuri Rinteen torjuntoihin jokaisena otteluiltana. Well, it's going to be very important. It's every year it's the same. I mean, I use the comparison to baseball. If you don't have good pitching in baseball, it's going to be hard to win. If you don't have goaltending in hockey, you're not going to win. So every game that we win, I'm sure Pekka and our goaltenders are going to get some of the credit. Every game that we lose, they're probably going to have to share some of the responsibility. But normal game for us should be 3-2. It means we need to get 3 goals, and we only can allow 2 goals against, and that's probably going to be the winning formula for us. Koe olevani onnekasta, pystyy pelaamaan tavallaan isossa roolissa ja välillä on hyviä päiviä ja välillä huonoja, mutta en mä siitä koe saavani lisää paineita. Totta kai aina tietää, että pelit tulee olemaan tiukkoja ja me tuskin tullaan hirveästi maaleilla juhlimaan. Mutta toivottavasti pystyy itse vaan jeesaamaan koko ajan ja auttaa joukkuetta. Pekka Rinne on kulkenut pitkän matkan NHL:n huippumaalivahtien joukkoon ja samalla koko liigan kovapalkkaisimmaksi maalivahdiksi. Moni ei ehkä muista sitä, että Pekka Rinne saapui 8 vuotta sitten Pohjois-Amerikkaan Oulun Kärppien kakkosmaalivahdin paikalta. Silloin aikana kun lähdin, niin en,
en välttämättä olisi uskonut, että kaikki menee näin. Ja kaikki asiat mennyt tosi hyvin matkan varrella ja on ollut onnekas ja pelannut hyvissä joukkueissa ja sitten myös itse pystynyt onnistumaan, niin koko ajan olevani onnekas, että olen täällä. Kahdet MM-kisat leijonapaidassa pelannut Rinne painottaa Yle Urheilulle, että olympiapaikka Sotsin joukkueeseen vaatii häneltä kauden parasta peliä heti alkukaudesta. Suomalaisen alppihiihdon ja nopeuslaskun uranuurtajasta Kalevi Häkkisestä on julkaistu elämäkertakirja. 85-vuotias alppihiihtolegenda seuraa edelleen tiiviisti lajin tapahtumia. Tämä kuva on piirtynyt tiukasti moniin mieliin. Kaksi nopeuslegendaa samassa kyydissä. Markus Grönholm ratin takana, 64-vuotias Kalevi Häkähäkkinen katolla. Nopeutta 208 kilometriä tunnissa. Erikoisista treeneistään tunnettu alppihiihtolegenda kantaa edelleen 85-vuotiaana huolta suomalaisista vauhtilajeista. Nyt tunnelin päässä näkyy valoa. Kyllähän se niin on, että syöksylaskuhan on alppilajien kuningas ja nyt sitten on tullut tuo Andreas Ruumari. Pellinen on myöskin rajulaskija, vaikka se onkin siinä mielessä vähän erikoinen laji, mutta siinä tarvii kuitenkin olla syöksylaskutaitoja. Nyt on kaksi kuitenkin semmoista, joilla voidaan odottaa vauhtipuolta Sotsissa tuloksia. Häkkinen edusti alppiyhdistetyssä Suomea vuoden 1956 olympialaisissa Cortinassa. Sittemmin hän siirtyi nopeuslaskuun. Henkilökohtainen ennätys on 60-vuotiaana laskettu 205 kilometriä tunnissa. Kysyttiin, että olitko se niin kuin uhkarohkea tai yllytyshullu. Mä sanoin, että ei koskaan, koska semmoiset ylirohkeet ja yllytyshullut, niin ne on joko sairaalassa tai sitten hautausmaalla. Se on raaka totuus. Nykylaskijoille Häkkisellä on yksi vinkki. Vielä pitää tiivistää sitä harjoitusta niille sille pohjalle, koska mulla on sanottu sieltä Jannekin Leskinen, että kun ne tulee tuonne opistoihin, niin niillä ei ole pohjaa. Ja se on tärkeää. Stadionsäätiö kaavailee Helsingin olympiastadionin remontin alkavan vuonna 2016. Suurimmat uudistukset koskevat stadionin kattamista ja juoksuradan kaarteiden loiventamista. Hankkeen hinnaksi arvioidaan 200 miljoonaa euroa. Alustavasti on keskusteltu siitä, että rahoitus tulisi niin, että valtio pistäisi 50% ja Helsingin kaupunki 50%, mutta me on myös lisäksi käynnistetty tämmöinen Prostadion varainhankintahanke, jolla me pyritään niin kuin keräämään oman kortemme kekoon. Me pyritään tekemään työmme niin hyvin kuin me pystymme ja ehkä vielä vähän paremmin, ja uskotaan siihen, että rahoituspäätökset vuonna 2014 tulevat. Tavoitteena on, että kun uudistukset ovat valmiita vuoden 2018 lopussa, niin yleisön täällä ei tarvitse pelätä vettä, sillä katsomot katetaan. Tänä kesänä stadionin kaikki puiset penkit täyttyivät vain kahdesti, mutta stadion säätiössä ei silti pelätä, että uudesta olympiastadionista tulisi maailman kallein ulkoilmamuseo. Ei suinkaan, stadion elää päivittäin. Meillä on poikkeuksellisen paljon tapahtumia myös sisätiloissa. Että täällä on kokoustiloja, harjoitussaleja. Siis liikuntatiloja. Meillä ei tällä hetkellä ole yhtään salivuoroa vapaana. Ja toisaalta tuo tilasto todistaa sen, että tämän kokoinen stadion riittää tämän kokoiselle maalle, kun se on kunnossa ja kun se on palvelultaan nykyaikainen ja toimiva. Kerrotaan vielä, että Suomen jääkiekkomaajoukkueen tuleva päävalmentaja Kari Jalonen on palkattu KHL-joukkueen Lev Prahan valmentajaksi. Tässä kaikki tällä erää. Urheiluruutu nähdään vielä tunnin kuluttua kakkosella. Näkemiin.